Hei! Mä oon Killerman of Storage ja mä oon tekemässä uutta videoa. Niin. Ja ei kun siis kanavalle videoita, että mä teen Minecraftin ja sitten Minecraftista ja sitten Black Ops 1. Ehkä jossain vaiheessa 2, kun saan sen 2, kun on vähän sen vaikeuksia sen kanssa, kun ei ole rahaa nytten. Ei ole yhtään. Ei yhtään. Ei yhtään. Niin. Mutta onneksi mulla on tää X-Caller. Sillä voi soittaa. Soitetaan sillä vaikka. Hei, mikä slotti? Mulla päivitetään pouta. Sitten tosta. Noin vasta. No. Minä lopetan.